Suurmestari, uusi kausi, uudet kujeet ja uudet vakiokilpailijat. Mulla on yksi sairaan hyvä idea. Sonja Kailassaari. Anteeksi. Nyt tässä on taas hirveästi näitä sääntöjä. Tää on kuin joku painajainen. Ei! Miksi täällä on kolmospallo? Kari Hietalahti. Tee meille tiramisu aikaa sekunti. Silloin mä lähden himaan. Saatan poliisit tänne. Den här spelen. Ota semmonen karvanen eläin sieltä! Enonkoskelainen hiihtotanssi. Olisiko se siinä? Iina Kuustonen. Mä tiedän tonne kameralle. Ei kun parempi kuin ihan tänne päin. Okei. Ärsyttää lähteä tähän tehtävään. Kiitos Iina. Ja Elias Salonen. Mainio, nyt tulee oikein töräytetään sellainen kympin show tähän päälle, eiks niin? Älä tänään! Suurmestari! Sehän oli terapeuttista. Rakas suurmestari, mä lupaan tuoda sulle No nyt en malta odottaa. Pilvi, voidaanko jo aloittaa? Pian. Malta hetki. Suurmestari. Sunnuntaisin 8.–27. huhtikuuta alkaen MTV Katsomossa ja MTV Kolmosella.